Tervetuloa käyttämään uudistunutta Teaviisari-verkkopalvelua. Löydät palvelun osoitteesta www.teaviisari.fi. Teaviisari on avoin ja maksuton verkkopalvelu, joka kuvaa kunnan toimintaa kuntalaisten terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseksi. Tiedot kerätään suoraan kunnista ja muista kansallisista tietolähteistä, kuten Tilastokeskuksesta. Palvelu tarjoaa vertailutiedot 7 eri toimialalta. Kokonaistulos antaa yleiskuvan kunnan terveyden edistämisaktiivisuudesta. Työkalu kiteyttää kokonaistilanteen kaikilta 7 toimialalta yhteen visuaaliseen näkymään, josta klikkaamalla aukeavat tarkemmat tiedot. Hakukenttään kirjoittamalla löydät kunnan, koulun tai alueen tiedot. Voit myös lisätä kuntia tai alueita vertailuun. Tiedot näkyvät taulukossa ja kuviossa. Klikkaamalla teksteistä pääset aina yksittäisiin indikaattoreihin asti, joista kokonaispisteet on muodostettu. Uudessa palvelussa voit vaihtaa esitystapaa, eli viisarin lisäksi tarjolla on palkkikuvio sekä trendikuvio. Voit viedä tiedot helposti myös omaan diaesitykseen. Kaikki tiedot esitetään valmiiksi tulkittuina, eli pisteytettynä, ja ne havainnollistetaan liikennevaloista tutuilla väreillä. Vihreällä alueella tulos on hyvä, keltaisella toiminnassa parannettavaa, punainen viittaa suureen parantamistarpeeseen. Viisareita silmäilemällä nähdään heti, missä on vahvuudet ja keskeiset kehittämiskohteet. Valitaan toimialoista esimerkiksi perusopetus. Jokaisen toimialan tulokset on jäsennetty organisaation toimintaa mittaavan yleisen viitekehyksen mukaan, eli kunnan toimintaa kuvataan esimerkiksi missä määrin organisaatio on sitoutunut terveyden edistämiseen, miten terveyden edistämistyötä johdetaan tai millaiset mahdollisuudet opettajilla ja oppilailla on osallistua koulun toiminnan arviointiin ja kehittämiseen. Laadukas ja vaikuttava toiminta edellyttää näiden kaikkien alueiden huomioimista. Klikkaamalla aukeavat yksityiskohtaiset tiedot. Tulosten alimmalla tasolla voit tutustua alkuperäiseen kysymykseen, pisteytykseen ja tiedonkeruun tarkempiin tietoihin. Teaviisarin tiedot kuvaavat siis organisaatioiden mitattavissa olevia ominaisuuksia ja toimintaa, kuten resurssointia ja johtamiskäytäntöjä. Näiden toiminnan arviointitietojen lisäksi sivun alaosasta löytyy toimialakohtaisesti 3 esimerkkiä väestötiedoista. Esimerkiksi koulukiusattujen prosenttiosuus omassa kunnassa ja koko maassa. Tulosten lisäksi ylänavigaatiosta löydät uuden palvelun muut pääosiot, kartan, top 10 yhteenvedon sekä käyttäjälle osion. Kartta näkymässä terveyden edistämisen vertailutiedot visualisoidaan kartalle. Voit hakea tietoja alasvetovalikosta tai sanahaun avulla. Kun kirjoitat hakukenttään sanan alun, saat listan indikaattoreista, joissa sana esiintyy. Kuntien lisäksi voit valita myös alueellisen tarkastelun, esimerkiksi maakunnat. Jos tarvitset nopean yhteenvedon tilanteesta, kannattaa katsoa top 10 näkymää. Se tarjoaa valmiin listan kunnan 10 vahvuudesta ja kehittämiskohteesta verrattuna koko maan keskiarvoon. Uudistunutta työkalua voi hyödyntää osana laajempaa kehittämistyötä tai sitä voi käyttää kohdennetusti tiettyyn kehittämistarpeeseen. Jos sinulla on kysyttävää terveyden edistämisen vertailutietojärjestelmästä, ota yhteyttä palautelomakkeen kautta.